Valtusasetta. Tää Vandal tai Phantom. Ei mä ehtin heittää. Voi vittu, mä ammuin ihan vitun monta tyyppiä, saatana. Saa ketään hengiltä. Voi saatana. Ainakin osaa hirveesti ne ampuu tuolla Phantomilla. Nyt kun mä ampuin, mä oon vitun Marsen. Tuolla Marsalilla. Ja mä oon vähän hitaasti, mutta varmasti niinku pelaa enemmän tää Vandalilla. Koska mä asun niinku päähän nykyään paljon paremmin. Oh my god, toi oli nopea. Miks mä panikoin? Vähän kuulee. Opit on vähän liian kova äänisiä, niitä ei kuulisi olla näin paljon. Miten vitussa mä kuolin? Mä kuolin mun 140 damagea shotgunin, on ihan vitun kaukaa tämän bugin. Se on salaisuus. Aa, se ampuu mua lumipallolla. Varmaan ei lumipallo. Oi vittu, miten se ampuu noin nopea? Ai. Ai ne johtaa aika näin paljon. No. Voi vittu, miten mä missaan näin suhteen. Look sharp!
Ruka's out. Vittu, niillä on ghostit. Ai saatana, miten toi heitti vaan päähän tuolla? Match point. Vittu. Voi saata. Kikkelimyyrä. Reallu. Reallu? Reallu. Oho! Mulla on korkein. What? Miks toi silti oli parempi? Mä tiedän. Se oli enemmän tappoi. Mulla on korkeampi ACS. Enemmän damagea kuin se. Jart. Mä taidankään nyt lopettaa